Tervet kyllä Miikan videot kanssa vai leulittiin. Joo, huomenta ja maanantaita uutta viikkoa ja hyvää kesää kaikille, että mulla meikäläinen on kipeänä, niin tänään en päässyt famokseen. Se on vähän suru. Suru olisi halunnut mennä, mutta mutta joo. Niin tuossa viime torstaina tuli pientä sinun kurkkujuttuun, mutta tai jotain semmoista yskää, en mä tiedä mikä. Mutta ei se vaikuttanut ihmeellisesti. Se vaikutti jo siltä, että se olisi pari päivää ja se on ohi. Mutta sitten sunnuntaina niin silloinhan ne oireet vasta paheni jostain syystä, niin joo, kesä 2024 alkaa kipeänä ja toivotaan, että parantuu nyt nopeasti ja ehkä huomenna voisi olla jo parantunut, mutta epäilen, mutta katsotaan, ei sitä ikinä tiedä. Joo, on ihan hirveä yskä, siis ihan hirveen siis, aivan hirveä. Yölläkin, miten vaikea oli nukkuu, siis voi vittu, että oli vaikeeta. Siis se oli oikeesti vaikeeta. Yskiniettu kurkkuun sattuu koko ajan ja limaa tulee ja onneksi on tuulet ainakin, niin ei tarvitse edes lämpötiloa, koska muuten mä en varmaan saisi nukuttu. En pätkääkään varmaan, jos ei olisi tuuletilta. Mut joo. Viikonloppu oli isille ja sellaista ja eipä muuta tässä nyt vielä mitään ihmeellistä. Katsotaan minkälainen video tulee. Että niin. On koko ajan semmonen tosi heikko olo. Niin tosi heikko, ei pysty kauppaankaan tai mihinkään lähteä. Että hyvä, että pärjää täällä kotona. Tää rauhassa kävelee. Jäävettä. Jogurtti. Joo, se lämmittää. Parvekkeen oli auki myös. Tilatkaa Miikan video. Kaksi.